No niin, me ollaan täällä Garagella täällä. Täällä on Husse me nyt me ollaan tekemässä täällä uutta TikTokia Hussea vähän laitetaan. Ruuvaillaan sitä vähän. Siellä on vähän katteet ehkä vähän irti, mutta ruuvaillaan ehkä niitä kiinni vähän ja sitten mennään keulimaan. Tänään me näytetään kuinka asennetaan tämmönen tuntimittari mopoon. Tää piuha vedetään jostain välistä. Turpa kiinni. Eikö? Mistähän se? No vittu, se äsken tuli ihan samaa reittiä, mutta se oli pakko vetää pois. Se oli huono reitti, se tuli tuossa vittu keskeltä moottori. Vittu bohoi. Tän vois laittaa mikä roikkuu tässä. Ja sekin kiikkuu tuohon. Nyt se on päällä. Otetaanko tää vittuun tästä tää vitun oranssisuoja? Joo. Otetaan tää pois, tää ei oo hienon näköinen edes, niin ajotaan tää irti. Menikö alakertaan kiviä, voi vittu? Tässä ei oo mitään. Teot kivi. Tässä ei oo mitään terävää ja vaarallista tässä videolla. Mä vedin ton sormella tosta ton YouTube, älä poista tätä, mä vedin sormella ton pois tosta tän suojan. Vois mä laittaa alakertaan Joelin perään? Laitan sun alakertaan, onko sitä kiviä? Se tuli puoliksi. Siellä näkyy suojalasit. Missä näkyy mut? Vittu tuo putkessa kiiltää niin hyvin. Vittu tää kyllä kiilää yhtään. Sä kaivat sen perässä. Vittu nyt se tuli sieltä Puolasta ulos. Se pitää purkaa varmaan puolmupoo, että tän saa sinne takas. Niin mitäs tässä nyt häppänas? Mä yritin vetää sitä oranssia paskaa tuosta päältä pois, niin tämähän tuli ulos sieltä Puolasta tää johto. Niin se Puola on tuolla, niin tästä pitää ottaa niinku tankki oikeastaan irti, että tän saa sinne takas. Vitu amatööri. Pitäisikö aukaista toi hellokin? Heck no. Tää saatiin irti. Mikä nousee salaa? Mitä vittua? Ei kun tää tankki nousee salaa. Mitä salaa? Mitä sä et ymmärrä? Sä et ymmärrä mitään. Mä en vittu ymmärrä. Sulla Nouseeko sulle salaa? Nousee. Juska ymmärtää. Ymmärtääkö Onni? Onni on apina. Niin. Hell yeah. Olen Herri Vantainen. Salaa. Nyt nousee salaa. Onks tää salaisessa paikassa? Älä kuvaa mua sitä putkesta. Me yritetään salaa pyöritellä se tonne väliin. Se on nyt tuo, me yritetään saada sinne. Pirkule. Se on siellä, se on kiinni nyt. Hell yeah. Sitten me pistetään tämä. Ja tostakin. Tulee kyllä kivaa varmaan siellä metallilla, kun tässä on siellä Aaro Heinämäellä astikorkealla. Oh hell yeah. Metalli is best. Otetaan vähän lisää täältä. Ei se kuvaa vielä. No niin, lasketaan tästä. 1, 2, 3. Vittu Onni turppi. On jäällä nuolella. Tää Onni vaan vittu nukkuu pöydän alla ja nuolee laturilla. Mitä helvettiä sä nyt taas avaat sen? Ota huonosti. Tää Onni on outo. Laske. Otetaan tosta, toi riittää varmaan. Niin. 1, 2, 3. Monkey sound. Husse lähti käyntiin. Tuleeko tuntimittari nyt tunti? 5, onko ne? No vittu, onko sulla teippiä tai mitä, millä sä saatiin kiinni? Noniin, nyt se pitää pyöritellä tähän aika tiukkaan oikeesti, että se on hyvä. En mä tiedä, en mä oo vittu ikinä ennen tämmöstä asentanut. Sitä hiikama jäppäitä.
Pitääkö laittaa jotain musiikkia tähän päin? Ei tähän tarvi, ei se kuulu tähän. Tökkölä taide siellä. No. Venä, okei, tää olisi cringe. Ei ollut, oli hyvä. Voitko laulaa lisää? Pyry, mihin sä menit? Hell no. Tota voi laittaa YouTubeen. Hei, mitä helvettiä? Tää äijä keuli just ympäri. Vakio Karake vesisota vlogi. Ei vittu! Ei vittu! Ei saatana, mä kastuin. Oi. Tuonne kenki. Ei tähän oo oivalle pranksi. Joo, nyt ois tuntimittari asennettu ja... Nyt se mittailee tossa. Nyt tää pistetään kiinni tohon. Nyt ruuvataan toi tonne kiinni. Sieltä ei haljennu mitään onneksi. Ei toi ei haljennu. Eli se on hyvä. Sitten toinen ruuvi sinne kiinni tästä. Näytäpä halkeama. Joo, se halkes vähän tästä. Ei se haittaa mitään, koska se oli jo valmiiksi vähän halki. Joo. Se halkes vaan vähän pidemmälle. Se on kiinni siellä nyt. Se on aika hyvin siellä. Se pysyy siinä. Nyt keulimaan seuraavaksi. No ei toimi. Jep jep. Shake 'em.
Ja grilli. No nyt syttyi kyllä hyvin. That's easy as freak. Let's put the monster Yeah. now, please. Ollaan... Joudutaan nyt tuolla... Ota flashi. Ei tänään hirveästi nyt keulittu, mutta on ilta jo. Kello on nyt jotain vähän yli 1, me ollaan täällä nyt paistamassa makkaraa, niin keuliminen jatkuu huomenna jo. Itse asiassa tänään. Itse asiassa tänään! Tänään flashlightia tonne. Nyt me jatketaan kuvaamista GoPro-kameralla. Täällä ollaan. Hiljaa. Nauttikaa kaikki kesästä nyt. Menkää paistamaan makkaraa. Ensimmäinen makkara syöty. Muilla on vielä vähän kesken. Joo, meillä on vielä uudet täällä. Ne alkaa kohta olla joku peijaa. Tänään! Näyttää flashlightia tuossa. Sausage. Maksa. Vähän sitä, ei paljon. Hell yeah. Oi, thank Hell you. yeah. Hell yeah. You're just Sausage. eating sausage here. Double video. I'll be fucking vain. Tällainen kävi nyt sitten. Jälleen kerran mankista meni takakumi. Mutta se oli tällä kertaa toi kottikärryn sisäkumi, niin saatko vaikuttaa jotenkin asiaan vähän, mutta se meni taas, pitää aamulla vaihtaa sinne. Plus se toimii ja vetää kuin Joel Milkkis-patukoita. Täällä vittu iltapalaa yritetään lämmittää. Eihän tässä vittu mitään kun mikron nappi lentää tosta vittu irti. Ei perkele. Nyt olemme ulkona nautiskelemassa kesäkäärän pizzaa. Saimme pizzan onneksi lämmitettyä, mutta mikron nappi hajosi siinä samalla.